jätkän lakeuden koko junkkari Pohjanmaan. Mutta tyttö tiedät sen, että mun sydän rakastaa. Vaikka tällainen renttu on, mulla lämmin sydän on. Voitko Pekka luokseen tulla ja jätkää tällaista rakastaa? No niin, RMA Rokki on täällä. No niin, RMA Rokki! Taksi Vesku tuli tänne katsomaan Härmän jätkää tänne. Kunnon meininkiä. Täällä on vanhaa kunnon hard rockia, RMA Rockia. Niin kuin polos, välillä sattuu kuskiksi johtoon ja ei talteen fotos. Come on! Kiinni päivä, soittaa mitä äijä, poistaa mitä seiseleistä. Ja niin laittiin levene, heitä juuston katolle.
piuhaa kiinni. Wireless-tekniikka. Antero. Kiitoksia Harma oikein paljon. Taas oli ilo tulla tänne. Täällä on aina hyvä pilleri. Ootteko yhtään päissään vielä? Joo, tuotaan menossaan kotona. Puhun nyt. Joo, se on 2002 vuodesta asti. Se on loppunut kokonaan ja tänäänkään ei todellakaan poikkeusta.